Saluna, Letterheaven Forssa ja kahvikupithan on tietysti mukeja. 2 euron kahvia siitä pamautellaan asiakkaille mukista menemään. Tosta päästään sisälle ja sitten kun saadaan netitkelit, niin saadaan noin molemmat nosto-ovet tosta auki. Siellä meillä on mausteasema. Kalusteethan on Hard Rock Cafe Helsinki vanhat. Meni konkurssiin joku vuosi sitten, niin ne tuli raapastua sieltä itselleen ja tonne tehtiin tämmönen Coca-Cola-maalaus tonne takaseinään. Sieltä näkyy vähän keittiöä. Nämä tiskit on tietysti tyhjät nyt tässä kohtaa, kun ei ole vielä porukka tullut duuniin. Eilen on tosiaan avajaiset vappupäivänä. Porukka oli oikeinkin mukavasti keli ottaen huomioon, niin hyvinkin hyvin, kun ei saatu noita tosta toista ja tuosta toista nosto-ovea auki, niin olisi ollut ihan makia kyllä. Että olisi ollut sellainen vappupäivä, että olisi saanut ovet auki. Mutta täällä on tätä kaiken näköistä valoa ja taulua ja peiliä ynnä muuta ja lisää tulee, kun kausi tästä etenee ja ennen kaikkea lämpenee. Ja kurkataan toi terassin puoli tosta. Eli tässä kohtaa ollaan. Täällä on tämmöstä sama teema jatkuu. Hard Rock-kalusteet täällä ja tuossa ja sitten täällä on tää meidän pitkä pöytä, mikä teipattiin tuossa viime vuonna aika hauskan näköiseksi mun mielestäni. Tällainen meininki. Eletään 2.5.25 Perkiöntie 11.